Tervetuloa takaisin Enemmivitinin läpipeluuseen. Pistin tähän just äsken seivin. Me ollaan just päästy näkemään tää laiva tästä helvetin sisälle, mutta jatketaan tässä kohtaa. Tää menee sen verran hyvin, että katsotaan mitä tästä tulee. Mennään varovasti tosin pikkuhiljaa nyt sille eteenpäin, että kaikki on just joo, näin sitten kolme krisalidia. Ei kun kaksi ja yhden zombi. No, onneksi on dashin. Sinä minä lyömään sitä. Sitten ammu sinä sitä. Ohi. Target still up. Onneman ku. Rolling. Sun pitää ladata. Kun nyt ottaa vahinkoa, mutta ei voi mitään. Ei ainakaan kuole. Eilen se sitten krittaa. Jumpit liikkuu onneksi taasti. Lykkät siihen. Systems within acceptable parameters. Lyö sitä. Sinä mene siihen. No mene siihen. Hiila sitä. Moving to designated position. Tässä mapissa ei onneksi tarvitse puolesti tuossa suojassa, kun mä oon kaikki melettiä, niin sun ei sitä mitään iloa. I need ammo. Miten sä et mukaan näet tuota? Sä näet sen. Onko se sit just tolpan takana? Ei se voi kyllä olla. Sun pitäis nähdä se. No, sun on pakko dash, että se pääsee tänne. Yhtä vajaa. Aika hyvin. Mä ajattelin, että se on siellä kauemmas, mutta... No, lyö sinä sitä. Engaging close quarters target. Se jää pukaamaan siihen. Sitten... Hiila sitä uudestaan. Et käy samalla mukaan kuin aikaisemmin, että... Raatsi kuolee. Mulla ei tosiaan nyt vielä ole mitään kertoa, kun mä en päässyt tuonne sisälle vielä, niin tai... Krisalidia ei spawni siellä. Hyvä sinänsä päästä tähän. Se pystyy ampumaan tonne. Niin sä pystyt kyllä ampumaan liikkumaan ja overwatchaamaan. Mä en tiedä. Onko sen sitten mennyt muuttumaan sitä, että kun ihmiset tekee sitä joka tapauksessa, että pistoli overwatch ja sinne olisi voinut korjata sitä tai jotain, en tiedä.
Testi pääsitte, ette kauhean hyvin. Saattaa ehkä triggeröidä ton tapauksessa tän eventin tässä, että alkaa nyt kristallideja tulemaan, jos mä menen siihen, vaikka mä näkisikään sinne, mutta katsotaan. No ei tullut sitä eventti, okei. Nyt sä sitten näit sen. This is worse than we could have imagined. If the chrysalids are using that whale as some sort of hive, who knows how many offspring they could produce? Not good. Strike one. Our sensor readings are picking up a whole lot of activity from inside the hold of that ship. I think you're about to have a lot of company headed your way. But nothing you've got on hand is going to be enough for this one. What we need is an airstrike. If you can reactivate that ship's transponder, we can have air support pinpoint your location and take the whole thing out. Objectives updated. Pistää siihen uusi save. No, mene sinä sitten vaikka siihen. Pidä vahtia. Mä sinne. Sieltä tulee ensimmäinen. No jaha, minne sattuu. Etkö yleitä menemään siihen, vai eikö sinä vaan ole paikkaa? Target still up. No, mene tuohon. Tossa ei yleity tänne. Kyllä se varmaan ylettyy. HP-tielellä. Ja sinä et mukanaan sitä vielä sieltä. Sieltä. Miten et mukaan? No mene sinne. Se grappling hook, niin pääsin tässä suoraan ylös, mutta unohdin tosiaan, että se pitää kertaa täältä. Mene sinä sieltä. Sinä vaikka siihen. Sinä vielä liiku mihinkään. Kuka sinä näet sen tosta? Setkytkuus ja ohi. Eikö sinä oot muuten Tenra? Sulla on snapshotti. Kritiikki olisi ollut ihan hyvä. Sulle ei muuten ole enää panoksia aseessa. Heading to that location. Back online. Toki aika tehokas päästä tänne.
Mennään tällä sitten vähän hitaammin. Overwatchin. Mene se mummekin luokse. Hyvä. Aha. Semmosta. No, onneks sä vansutti tällä. Mitäköhän te saa tuon kaksi vahinkoa aikaiseksi? Yksi sinä sinne ja toivotaan, että toi Chrysalidi ei tule tänne. Sen ei pitäisi tulla, koska ei sen pitäisi tietää, että mä oon täällä, mutta otit tietenkin tuo aina huijaa, että... Osukaa. Sinä ammut kyllä ihan päin pyllyä. Tää kyllä menis läpi. Pitää ladata. Okei, tommos kuvakulmasta. Transponder is active and transmitting. You need to get moving, Strike One. That whole place is going up in a matter of minutes, and anyone left behind is as good as dead. Objective updated. I'm all over it. Ja sit saa mut kun tuossa. Sitten ei muuten kuin vaan täyttää kää pois tältä. Ai, sieltä tulee semmonen. Shit. Moving to designated position. Pääseksä sieltä alas pääset? Taka vähän ilmassa. Easy now, soldier. Minne se tuli? Se on tuolla jossain. Moving. Tapaa se. Mä en enää kuole. Moving to target location. Se ei ehkä ylety kenenkään luokse. Hyvä, ei ylety.
Mä nyt saa olla tuolla. Roger that. Going in. Ah, nyt se liiku sitten. Target confirmed. On our way. Tässä on onneksi silleen niin kuin suhteellisen reilusti aika. Eikä vastaan taida tulla enempää krisalideja. On the move. Already there. En kyllä tiedä mikä tekee joskus piilo suojan. Mikä sinne? Äläkä juokse tulesta. No kyllä sä juokset. No ei se haitanu. Okei. Moving to designated position. Siinä älä juoksu minkään jutun taakse. Hakki se on siellä. Minne nää krisalidit ehtii? Okei, jutu dashina. Jos olisi yhtään fiksumpia, niin juoksisi niin pitkälle kuin pääsee, niin ne pystyisi ehkä pysymään tämän perässä. Ihan siellä tulee krisalidi sitten vielä. Se on hyvä, että tässä pelissä ei ole attack of opportunitya. Pysyy meleissä lähtemään vaan karkuun. Huoleti. Ja ammut ohi sitten, voi jumalauta. Toi kerrassa oli se arkkuna meidät kiinni. Ei muuten kuule niinku lähellekään, kun se tekee 3 vahinkoa, eikä tämä kuvitin 6. Okay. Aha, saat nää sitä sieltä. Se on just silleen laatikon takana, kun se on. Auttaakohan tää mitään, kun tuon meneessä. Yes, sir. No, vaikka se pääsee lyömään, niin iskä tähän tapaa onneksi. The damage is superficial. Target
No, nyt kun dashi koko porukalla, niin kukaan ei saa kiinni enää. Strike 1. That airstrike is closing in your position. You need to get to the evac point before it's too late. Tässä on vielä paljon aikaa. No, mene sinä. Niin pitkä, kun pääsit sinne, että silleen, että se tuo kuitenkaan ulkona sitä alueelta. Sen pitäisi olla alueella, mutta se on tämmönen pyöreä, niin... Mä en tiiä. Jos mä sanon nyt tota, että abort mission. Joo, se ei oo alueella. No, eipä sillä ole väliä, koska ei kaikki pääse joka kuitenkaan vielä. Pois täältä. Onko sä nyt siellä? No sinä oot sitten siellä. Tuon tuo alue hämää ihan älyttömästi. Mene siihen keskelle. Pääst varmasti turva. Moving to designated coordinates. Kylläpä niitä tulee. Aha! No rip Fifur. Ei perse! Sinä sitten panikoit, no niin. No ei voi mitään. Tämän paremmin mä en saa tätä pelastettua ja... Toki mulla olisi tota... Ei mulla enää kyllä hilinkittejäkä. No sen sijaan, että... Hetkonen, kukas oli se viimeinen, joka kuoli? Tenrako se oli? Sen sijaan, että Raatsi ja Tenra kuolee, niin... Fifuria... mikä sun nimi on? Dakarna kuolee sitten. Kaikki takia sanoa, että evac, we need emergency evac. Ja sä olit just menossa sinne. Ja sitten sä lähdet pois siitä suunnassa. Logiikka. Tää kyllä kuolee, jos mä en lähde pois tältä. Mä en mitenkään saa kolmeen vielä. Kolmeen hengiltä. No, pistetään siihen save ja... Katsotaan, miten tässä käy. Et sä etees tarpeeksi vahinko. No, te jäätte nyt sit sinne. Tai siis Fifuria sinne ja sinä jäät sinne panikoimaan. Idiotti. Eradicate the infestation. Hmm.
Mun ainoa hevi kuoli. Advanced fire control. Shots from Overwatch no longer suffer any aim penalty. Automated threat assessment. Confess plus 15 defenseman in Overwatch. Harvemminpä sitä defensia tarvii Overwatchissa. Dense smoke. Smoke friends have increased area of effect and further increased units defense by 20. Combat drugs. Smoke grenades now contain powerful stimulants that grant plus 20 bill and plus 10% critical chance for all units in the cloud. Joo, tuo on parempi. Disabling shot. Allows snipers to fire shots caused malfunction. Tai battle scanneri. Anota toi. Ei se battle scanneri on niin hyvä tulla snapshotterilla. Vai onko? On siinä hyvä scouttia, scouttamista varten. Joo, no ota se. We've got a hint of how... En kerran luke. We've got a hint of how at least one of the aliens would transform the Earth if given a chance. We'll have to assess a future risk to the world's oceans from chrysalid reproductive processes, the squad documented. The threat appears to be over for now. Good work, Commander. We will be in touch, Commander. Se meni vähän perselle. As the alien attacks have become more frequent, our casualty rate has climbed. Our troop shortage is becoming a problem. We should start screening potential candidates at the barracks immediately. Joo, kyllä mulla on ruukkeja vielä on. Commander, our intelligence sources indicate that a previously unknown organization is attempting to undermine XCOM field operations. We believe this group harbors some misguided sympathies for the invaders and is intent on acquiring alien technology and artifacts critical to your efforts. Early reports indicate this organization calls itself Exalt. We trust you will isolate the source of this new threat and eliminate it. Commander, the Council has provided some additional resources to help us deal with these traitors. We can begin scanning for additional Exalt cell locations and launch covert operations to disrupt their activity via the Situation Room. Research time lost. 8 päivää. Data backup 0% nollan laboratories. Total time lost. 8 päivää. Exalt information warfare has corrupted research data. Keys to global covert operations. Exalt is a new global threat. They will carry out anti-XCOM operations until you find their base and destroy them. Exalt operation operates with cells. Initiate covert ops missions to neutralize individual cells. Eliminating these cells will recover intel you will need to locate the Exalt base. Exalt cells are not always visible. Purchase an intel scan to reveal them. Hidden cells can hurt XCOM or the countries they are operating in. I'm receiving you. What do you mean you think you saw a snake? What the hell does that have to do with anything? Oh, look, it's a solid snake. Intiassa. Exalt cell present. Covered operation. You must choose a soldier to infiltrate the Exalt cell. You select it and recovers vital intel. Blah blah blah.
Heavy Soldiers and Mech Troopers are ineligible for covert ops duty. Covert operatives have powerful in-mission ability, Exalt Com Hack. If you can find an Exalt Com Array, your covert operative can hack it, disabling all Exalt forces weapons for a short time. Covert operatives are restricted to pistols. Pistol technology and foundry upgrades may be useful. I think the engineering team is getting antsy. They might be more excited about the new weapons than our troops are. Niin, pitäisikö mun lähettää Tenra sinne, jolla on, itse sulle ei se oo, saa snapshotteri. Näissä muuta kuin ruukeja. Mene vaikka sinä sinne sitten. No vaikka sinne. What's your status? Eikö sä oot kapteeni? We're getting a lot of garbage on the line. You're not coming in clearly. Sinut operative on mission. Covert operative deployed to disrupt Exalt Cell in India. Mikäs... Mä katson, että siinä oli enää yli pari päivää jäljellä, mutta ei se ollutkaan tuo. Commander, we're tracking several reported abductions via the Hologlobe. I've got the coordinates locked in. Kaikkella menee huonosti. Eli Afrikka ja Aasia ja Etelä-Amerikka. Etelä-Amerikassa menee surkeesti. Varmaan pitäisi mennä sinne Etelä-Amerikkaan. Eli Brasiliaan sieltä engineeriä lisää. Kaksi ruukkia joutuu tulemaan tähän tehtävään mukaan. No ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Tuo valkoinen mukaan standardi. Teillähän on ne. On grabisit. Taas siinä on ihan tavallinen naatti. Taas sinä tommonen naatti. Sinä shotgani. Sinä laserrifle. Noin vähän silleen niinku. Tässä otetaan tätä tiimiä, ettei ole yksi ihan hirveä OP tai näin mun päätyypit kauheita OP tai että ruukillakin jotain mahdollisuutta. Brazilian authorities have requested our help, so that's where we're going next. We've gotten several reports indicating that the aliens have stepped up the number of attempted abductions. We'll have to move quickly if we want to slow the spread of panic. Central, Big Sky in position.
Information on approach of the abduction site. Strike One is awaiting drop clearance. Copy that, Big Sky. Strike One is cleared to engage hostile targets. Watch your backs out there, people. Minäkään jaksaa juossa koko matkan tonne. No, mennään taas ja varovasti. Tai itse asiassa, kyllä tämän mennään perimmäistä pääsee. No, valitse se nyt. Mene sinne. Alien object in sight. Kolme mutuomia, voi paska. Siellä on toinen myynti. Kolme vuoroa aikaa, vaan saada tää ensimmäinen. Not very good. Moving on target location. Time to motor. Tossa näin muuten itse asiassa. Lähettää tohon naatin, niin kaikki kolme kuolee. Tää ottaa ainakin vahinko. Kävä aloitus. Roger, Dodger. Here they come. Ei paska. Tää taitaa mennä uusiksi. Missäs mun save oli? Sitä yrität ampua, okei. Okay. Siinä teleporttaat. They're flanking my position. Taking fire over here. Niin onneksi on aika vielä osunut kehenkään. Sitten asuu tuolta tänne. Kuinka monta näitä oikein oli? Aha. No niille ruukille aina käy. Yleensä heittämään tonne. Jos sulla mennään vaikka vähän lähemmäs sitten. Mennään tohon. Alien object in sight. Ei ihan osu kaikkin kolme. Siitä osu. Toi flänkkä ja tultu tässä saada myös. Yes, commander. Sitä. Kuole. No, tää tilanne on niin paha, että kyllä mä nyt taidan noita tappaa naatilla. Move into position. Oho, osuit. Sitä
lähtee karkuun. Siltikään elhän minkään. Aha! Täysistä HP:stä. Näin käyn ruukeilla aina. Mitään suojaa. Ei mut kun se on sniperi. Siinä on pikkuinen suoja. Vähän lähemmässä. Ja ohi. Sulla pitää muuten saada tämä tai se menee. Hyvä. Ei saa floottereita. Ja siikkareita. Sinä et näe ketään. Nyt sinä ei suojaa, sitä suojaa enää. Mene sinne suojan. Huono paikka kyllä ehkä haulikolla, mutta... Sinä olet viimeinen. Joku se on. Ja ohi ampuu. Okei, sinä pitää varoittaa. Miten toi tossa enää on? Se on vaan tossa tolleen, okei. Siinä ei mitään suojaa. Toinen oli jossain tuolla. Se vaan ihmettelee siellä. Mitä sä ees näet? Just pistin sen pääpilkistä tai jotain. Kukaan pääsi tonne? Oi hemmetti. No, Rannenkannella on pakko. Pakko mennä tonne. Mennään sit vaikka sen toiselle puolelle. In hand, Commander.
Ei vaikka siihen. Vähän parempi paikka. Rock and roll. Sanoinko et jaksi juos sinne ylös vai? Kun päästäpäs. No, mene sinne. Saattaa nähdä sitä siitä etsiä. Aa, niin täällä oli vielä yksi. Vittu. Shit. Kukaan ei tainnut näitä nähdä sitä. Shit. Älä tapaa sitä. Ohi ammu. Hyvä, ammu sen. Missä kohtaa te ootte? Mitään en kyllä näe, mutta ei tän osu. Ei kun osuksi. Semmoinen. Such a shame. Perhaps we can improve our equipment somehow, so this doesn't happen again. Close combat specialist. Confers a reaction shot against any enemy who close within 4 tiles. Does not require overwatch. So erittäin kätevä. And one damage on critical hits for each enemy the squad can see. Up to 5. Tää on hemmet hyvä. Remember, we will be watching. Eikö se sanoo mitään niistä änkinääristä? No ei sitten. Yhdeksän päivää vielä. Mulla nyt menee, nyt menee vähän huonosti. 1, 2, 3. Sinä olet 3 päivän päässä, nyt sun 4. 4 päivän päässä, nyt 5. 2 sniperi. Nyt pitää haerata lisää porukkaa. Ai vitsi! Tän tää on ihan... Mähän menin auttamaan... Eikö niin, mä menin auttamaan näitä. Ei. Ei, mitä? Vitsi, on luullut, että mä... Ei, hittu. Niin kuin mä auttamaan nyt väärää paikkaa. You should file that request directly with Dr. Valen, although I'm not sure she'll be very open to the idea. Anso, se pistää sen kiertoradalle. Brasilia on kaikkea vähitä. Mut joo, ei tarvitse kyllä onnistua tuo. Can I afford? Olis kiva kertoa, onneksi mä tiedän, että se on 10 perkiä paljon, mutta olis kiva, että sinne pääsisi edes.
peli kertoo, että paljon se maksaa. Tilaanko mä 2 sotilasta? Commander, we're in desperate need of additional troops. Ajaa. We'll start recruiting new soldiers through the barracks soon. We're not going to win this fight. Onneksi siinä pari päivää tänne tulee. Joo, 3 päivää. Australia panikoi, Kiina panikoi, Egypti panikoi, Etelä-Afrikka panikoi, Nigeria panikoi. Mitä se nyt tolle? Kuvittelin, että mä menisin auttamaan näitä vai miten se meni, mutta... Tässähän tulee game over. Jos tää peli nyt päättyy game overiin, niin sitten päättyy. Ei olekaan läpipelu, mutta kyllä ikinä mennyt näin huonosti. Tää on melkein kuin hardilla pelaisi. Covert operative is ready for extraction. Warning, the operative will be lost if this mission is ignored. The covert operative has finished setting up the encoder and transmitter, but Exalt is inbound. Protect the Intel assets by eliminating all Exalt force in the AO. We are confident that you will handle this matter with discretion. No, mennään tekemään se ensi kerralla. Kiitos kun katsoitte ja jatketaan seuraavassa videossa.